alimmaisena oikealla. Kiitos. Tseppiä kisaa. Kiitos. Kiitos. Se loppui aika aikaisessa vaiheessa, mutta minkälainen maku jäi viikonlopusta? No vähän paskamaku tietenkin. Eilinen meni niin penki alle, että se, tässä lajissa rankaisee aika paljon, jos noi lajittelut menee huonosti, kun pääsee sitten aina vaikeampaa vastaan, mitä alempana itse olet lajittelussa. Mutta ei siinä mitään, ihan mukava oli, että pääsikö Norja vastaan ajaa. Se on hyvä kaveri mulle ja ajaa tietenkin hyvin, niin siinä oli mukava vääntö. Ensimmäinen oli hyvä veto kummaltakin, mutta uusintavedossa vähän tuli kolisteltu. Puskurit paikoilleen, se näyttää ihan samalta. Ei siinä, meille ei tullut mitään teknistä siinä, eikä tullut Konorillekaan. Se vähän siinä entrivaiheessa jarrutti enemmän mitä ootin niin suoralla autolla. Ja sitten kun mä olin just sukeltamassa, niin osuin vähän siihen perään. Että siinä tuli vähän haettua päälle sitä. Siellä ajetaan niin tarkkaa linjaa koko ajan, seiniä pitkin. Ja sitten tietenkin kun voi kuvitella, jos auto kulkee 80 ja takapyörät vaikka 150. Ja siinä pitäisi kuitenkin mennään koko ajan, auto kiihtyy aika paljon, pito on tosi paljon, niin kaikki korjausliikkeet on hirveän pieniä. Nykyään varsinkin, kun autot on niin pitäviä ja nopeita, että se on aika tarkkaa se ajaminen. Ja sitten varsinkin seuratessa, että pitää vaan reagoida siihen eessä olevan. Ja päästöjä. Tee käsittelyt nyt, niin saat hyötyä vuosiksi.